No niin, on itsenäisyyspäivä 225. Tässä oli Leviin keskustassa. Ailanpa tämmönen itsenäisyyspäivä ajelu tässä kylän keskustan läpi. Nähdään minkälainen vipinä täällä nyt tänään. No, täällä on tosi paljon tietenkin noita jouluturisteja. Ilma on ihan mukava, muutama aste pakkasta. Ja pilvessähän se tietenkin on, ettei aurinko päästä. Mutta se hyvä puoli silloin, että ei ole kovin kylmäinen. Turrijärvikin on ihan jäässä. Paljon täällä on ihmisiä Pulkkaanmäessä. Sitten kun hissit menee kiinni, niin nämähän kaikki säntää tuohon laskettelurihteeseen vähän isompia Pulkkaanmäkiä ottaa. Siinä myyntikojua toisensa perään. Sai jonkun sortin joulutorri tai vastaan. Laitetaanpa sitten tuosta Ydinkeskustan Leviin torriin nämä.
Pyöräilijä tullut. Sitten nyt Siinä oli ahtaasti pistetty autoon venet. Aina sulla potilla. Pikkupätkä kelekkareittiin. Käydään vielä tosta tuo Levi-hotelli pihalta ajamassa. Kyllä. -2 näyttää tuo mittari, se on varmaan aika lähellä. Aika kansainvälinen tunnelmahan täällä on, että en tiedä kuinkahan paljon mahtaa olla nyt ulkomaisia turisteja. Paljonhan nyt on. Ja siinä on Ylypylä eli nykyisen Waterworld vesimaailmaksi. Mennyt nämä nimet tällä kovin lontonkielisiksi viime vuosina. Pinkkarin afterski ei ole vielä auki.
No niin, ja tultiin takaisin tähän Zero Pointille. Että semmonen itsenäisyyspäivän turne. Hyvää itsenäisyyspäivää. Heippa.